Ei tarvitse kaikille, mä oon kossun alun 7 nytten, me jatketaan tätä Resident Evil 7. Ja viimeksi me pelattiin tällä Mialla, ja semmonen flashback pelattiin, missä me oltiin siellä laivalla, milloin se laiva ei ollut huonossa kunnossa. Ja sitten me lopetettiin sen, kun me tultiin sitä pois, ja sitten se Evelyn hyppäsi meidän silmille. Ja nyt meidän pitäisi liikkua täältä jonnekin, ja olisiko täällä mitään kuteja tai mitään? Koska mulla ei oo mitään kuteja. Ei, okei. Okay. Onks mä mitään? Mulla on yksi kutipistollis. Jotain. Ainoa mitä me voidaan tehdä on juosta. Tässä on tää hissi. Siellä varmaan menee joku liimaa monsteri. Mikä mun plani muuten se on? Missä mä voin checkaa? Look for Ethan. Mä voin kiivetä ylös. Mä voin... mä en voi avaa. Mulla on niin se... pullo, mitä mä löytin, oli Evelinin jotain tissue samples, jotain tämmösiä kudoksen tämmösiä juttuja, en tiedä. Mut nyt kiivetään tikkaita, ei varmaan mitään ikävää tapaa, kun kiivetään tikkaita. Okay, mikä tää on? Tuolla ei voi tehdä mitään, voiko tätä kääntää? Ei. Mitä me täällä ylällä tehdään? Aa, me päästään täältä tänne, kiva. Au. Mut niinku, jos... te lähetätte mun limamonstereita mun perää, niin please antakaa mulle kuteja ehkä. Mitä jo? Joo, okei. Ei. Ei, hississä ainakaan mitään. Ei. Ethan. What? Ethan on tossa. Okei. Okei, meidän pitää mennä alas. Eikä meidän pitää varmaan se... Oh, Jesus Christ! Jesus Christ! Ai, mitä se teki mun käteen? Fucking hallucinations. Where is she? Niin, missä se on? Ai, ne on hallusinaatioita. Okei. Okay. Mitä mä löysin? Mikä tää on? Remote bomb. Mis täällä? Ei mitään, joo, missä? Kudit on. Mä kuljetaan limaliikettä. En tiedä mikä sana se on, mutta limaliike on joku verbi nykyään. Mun keksimä, lisätkin sanakirjaan, kiitos. Joo. Enkä meidän pitäis päästä sinne pohjakerrokseen. Tuon voi avata. Miks mä avaan näitä kaappeja, kenessä on mitään? Gunpowderi. Mitäs mä... combine... noi. Noin mä sain kuteja tehtyä, jipii. Nyt meillä on kuteja. Joten... no okei, okay, 10 pistolikuteja ei tee paskaakaan. Voisi mennä kaappiin piiloon niinku Outlast. Saatiin yritti, mikä on hyvä. Tässä on tää hissi. Eikä voiks tota avata? Voi. Voiks tästä niinku parkkoura tohon? Alas. En tiedä, toivottavasti tuolla on jotain, mikä näyttää tosi epämukavalta. Ja nyt me heitettiin kehä. Kapteenin hytti. Mitä selvettiin täällä? Tarvittais avain. Siellä olisi ase. Meidän pitäis etsiä. Nyt etsitään avain. Sano, että sen pitäis pöydällä. Tää on kartta tähän paikkaan. Lug wrench. Mitä mä voin käyttää lug wrenchillä? Varmaan joku ovi voi avaa. Vieläkö täällä jotain muuta? No, me kierrettiin tää koko paikka. Me ei varmaan missattu mitään. Okei. Okay. Olisiko saa lamppua tai mitään? Tuolta me tultiin, niin me ei voida mennä tonne. Mitä me voidaan avaa lug wrenchillä? Ja tää tuuli ei oo yhtään kiva. Kivat maisemat kyllä joo, ja tää on ihan saakelin kokonainen alus. Oh, terve! Mites roikkuu? Haha, hasu vitsi! Minä mä menen nyt täällä?
Mä tulin tuolta. Mitä jos me mentäis vaikka tonne... Tuolta me tultiin tai jotain. Jos me mennään tässä alas. Okei. Voiko sillä Lagrangella vaikka avaa tän nytte? Voi, no niin! Okei. Sitten matka jatkuu alas. Jos mä... Ei, älä tipu. Ja tässä. The cable is completely fried. We had to replace it. Joo. Ja kaikkee. Oh fuck. Lima. Vitun. Voi paska. Meidän pitää nyt varmaan jotain etsiä, millä me fiksataan tuo kaapelit. Tarvittais niitä jotain juttuja, millä voisi tuon polttaa. Jesus Christ! Fuck! Ei missään muualla. Tietenkin mä missaan mun ekaan kudin. Ja tokaan ja kolme. Tai neljä. Oikeesti. Mulla loppuu kudit. Nyt se kuoli. No ei oikeesti menee ihan saakka. Me tarvitaan se ase. Me tarvitaan se avain. Sano, että se avain, jos mä en halua lukea tätä katalogia. Gunpowderi, okei, me tarvitaan vaan lisää sitä... Tota... juttua. Mikrossa mitä tähän kuteja. Loistavaa, kyllä. Noi. Tuolla huone, tuo huone näyttäisi jotenkin tärkeältä. Siinä voi pitää päästä sillä... Tota... Sillä... Me pitää... Niitä semmosia juttuja, millä rikotaan niitä lukkoja. Tähän ei oo jäänyt yhtään, ei. Mikäs paikka tää on? Tää on niin sokkeloinen niin tää paikka oikeesti. Mä en näe mitään. Fuck. Pommeja. Mitä täällä on? Lockpick. Okei. Okay. Lockpickilla avaa semmoista... Semmosta ovea. En tiedä. Käys tsekkaa. Mistä me tultiin täältä? Tää on niin sekalaista, mä en tiedä yhtään hahmotatteko te mitään täältä. Lockpick? Ei. Paska. Mennään täältä sitten jonnekin eteenpäin. Täällä huoneessa mitään ihmeellistä. Varmaan joku limamonsteri. Missä on? Perkele! Kuole! Et lyö mua! Kuole. Onks mä mitään hiiliä? Mulla on yrttejä. Mä vedän yhden yrti. Machine gun ammo. No meillä ei sitä machine gunia vielä. Ei mitään, ei mitään. Mä yritän luuttaa mahdollisimman hyvin. Mut oikeesti tää peli on tosi, tosi kuumottava, tosi ärsyttävää. Mitäs täällä huoneessa? Tää näyttää tärkeältä huoneelta. It won't open. Minne noin... Yrtti, hyvä. Vois vetää ton toisen yrti. Saadaan vähän HP. Okei, musta tuntuu, että meidän pitää jotenkin ne liitokset... Mikä se on? Ei näis mitään. Okei. Ne liitokset... Pääseekö tosta? Ei, se on blokattu nytte. Täällä kaapissa mitään. Gunpowderia. Chem fluidia vaan tarvis gunpowderia, joo. Noni. Moi, Jesus Christ, mä säikin. Älä jaksa, tää on niin kuumottava peli. Ei mä... Ei. Joo, mä oon kuollut. Pysy siellä. Pysy siellä. Meikä menee alas, mulla ei kuteja. Osaatko sä avata ove? Ei varmaan. Ainakaan viimeksi ne ei osannut. Mut meidän piti mennä ihan alas. Fuck! Kukaan ei tuu tuolta portaista. Se yks venaa tossa. Sitten kun me ollaan niin hitaita.
Meidän piti mennä tänne mun mielestä jonnekin. Voisi mä mennä ihan alas? Ei. Mä en tiedä minne mä menen. Mä en tiedä mitä mä teen. Hetkinen, mä ehkä tiedän mitä mä teen. Onko siinä yhdessä ovessa se juttu vielä? Tässä. Ei se oo. Ää perkele! Ai vittu, se on! Tono. Laita se takasi. Laita se takasi. Laita se takasi. Perkele, mä en tiedä mitä mä teen, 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 mä en tiedä mitä mä teen. Sulle ovi. Mulla on yksi yrtti enää. Voinko mä noilla pommeilla jotain tehdä? Mä en tiedä oikeesti yhtään mitä mä teen. Jaa, perkele! Suli ovi! Sä et tuu sitä läpi. En. Ja meillä ei yhtään hiiliä nytte. Me voidaan laittaa remote-pommeja maahan. Voinko mä räjäyttää jonkun oven auki? Saanko kysyä? Mennään sen yhteen paikkaan. Täällä on tää yksi. Kädetön kusipää. No, kaikki natisee, kaikki natisee. Enkä helvettiin. Oh, sä oot siinä! Sä et oikeesti oo tosissa siinä saaklin kallopää. Mä laitan pommin maahan. Tuu, räjää! Porkele. Jos mä tapaan noin kaikki, monta pommia mulla? Mä 2 pommia vielä. Pystyks noilla pommeilla räjäyttää ovia? Mä en pysty rikkoa totakaan. Koska mulla ei mitään veistä. Mä oon lockpick. Käviks mä täällä huoneessa? En oo, mut mä tallennan tähän ne. Tää on oikeesti niin... Tää peli. Ja sit niinku pitäis kysyä, että minkälainen tää peli on yhdellä sanalla. Tää on... No joo. Onks täällä mitään tavaroita meille? Ei, mut muuten jättää jotain. En jätä mitään, mä pidän kaiken. Eevee-sapsta. Yes! Me saatiin toi juttu. Me voidaan nytten tommonen ovi. Me voidaan se ovi rikkoa. Yes, sille joka on jättänyt ton jutun tonne. Nyt kukaan uusi tyyppi ei tuu vastaan. Tätä, jos mun pitää mennä sinne paikkaan, missä se ryömiäytyyppi, missä mä menisin kuolla äsken, niin meikä menis räjättää sen pommilla. Nyt mä saan käyttää niitä pommeja sen. Mulla oli viimeksi niin paljon pommeja, kun mä... No niin. Yes. Lisää pommeja. Yes. Yes, kapteenin cabin key. Lisää pommeja. Mä oikeesti räjäytän ne koko messan vaikka. Mitä mä nappasin? Strong game fluidia. Mitä mä tolla teen? Ehkä mä teen. Nyt meillä on pistooli kuteekin. Jos mä vaan kolmio, meillä on vähän parempi pistooli kuteen. Ei mitään muuta. Okei, missä se kapteeni hytti on? Mä en silleen haluaisi kuolla nyt. Oliko sen kapteeni hytti tässä kerroksessa? Vai oliko se... Missä kerroksessa on kapteeni hytti? Mä ammun toi yhden. Saatiin lisää pommeja, se oli vörtti. Se oli vörtti. Eikös kapteeni hytti tai se taisi olla ylempänä. Pidä ehkä pommin mielon kädessä, meillä on 5 niitä, niin... Jos joku nyt yllättää, niin se saa... Oh fuck, mä kuulen jonkun. Mikä paikka tää on? Se on tää. Elikkä me mennään portaat ylös vielä. Tonne ei voi mennä. Tässä on pommi.
mä oon niin hukassa. Meidän pitää mennä ylös. Yes. Yes. Me edetään. Tuli latausjuttu äsken, mikä mä vähän pelottaa. Mennään ihan ylös. Siellä on se kappi vihdoin. Tänne. Oh! Se ei auta! Kuoliks? Se kuoli. Fuck manin lovi. Mä arvasin to. Mä räjäytän tonkin, kun toi on nyt maassa. Enempää ei kiitos, mulla ei oo yhtään helttiä. Mä oon 3 pommia vielä. Tuli vaan yhden pommin, mikä oli vähän vahinko. Kapteeni hytti. Jees, sano, että täällä on hiiliä. Ei taida olla, mutta... Äkkiä se asia, äkkiä se asia. Vaikka mä kuulen jonkun. Mä kuulin sut! Et tapaa mua! Sitten kun mä ikinä en tiedä, syöksyks ne mua päin vai tappaaks ne mut. Mut me tarvitaan hiiliä. Mikä nyt on pläni? Mut kun mulla ei yhtään hiiliä. Okei, me saatiin vähän... Heltiin takaisin, kun oltiin vaan. Mä en yhtään tiedä, mikä on pläni. Ja mun kamera-akku huutaa punaista. Toivottavasti se nyt kestää hetken. Eli mun pitää pieni breikki ja ladata sitä. Niin täällä me oltiin sillä Eevin kanssa. Tai Eevin, Evelyn. Close enough. Pokemon. Mikä Pokemon? Okei, tosta pääsee ylös. Mitä muuta täällä on? Mä en niinku yhtään tiedä. Mikä tää on? Destroy any subject. Okay, use only cell phone to displacing a sample. Mä en tiedä mitä tuo tarkoittaa. Se on vaan puhuu tästä Evelynin tissue samplista ja mun kamera lopetti. Onks mä käynyt täällä? Mä en nyt täällä käynyt. Tässä on lockpikki. Homma. Nopeasti katsotaan tää paikka ennen kuin mä machine gunan mun loistavaa. Ja täällä joku jotenkin. Joku limamonster mä kuulin. Gunpowder, mä tää hiili nyt. Missä se on? Miks toi ryömii? Ei se kuole. Tässä on tää tietokone. It's broken. Okei, musta tuntuu, että meidän pitäis mennä tonne. Ja sekään ei oo auki. Mistä saakelista me löydetään semmosia? Jutti. No joo, on no mä pienen break, mä lataan tuon kameran. Niin, tohon tarvii semmosen jonkun jutun. Ja mä en tiedä mitä täällä tehdään. Niinku, meidän pitää mennä katoa alaspäin. Kun se Ethan on siellä jossain jumissa. Täällä oli jotain tosi turhaa. Tää mä en muista mitä täällä on. Hetkinen, onks tää se paikka missä... Oh fuck, tää ei oo. Mä kävin täällä jo tässä. On niitä... No, no joo, sulle se on kiva. Me... Täältä tulee vastaan pari örkkimörkkiä. Örkkimörkkiä. Ne on niitä limamonstereita. Mä tiiän, älä muista siitä. Niin, muistat sä miltä se hissi näytti? Joo. Niin, näet sä tossa, sä näet kohta tossa seinässä? Niin. Niin on tommonen. Niin. Mitäs me otetaan tuo? Mä otin sen viimeks. Mhm. Mä, kun mä mietin, kun mä tapoin tätä limamonstereita, niin. Mä en tiedä tallentiksista, niin tossa on tommonen ovi. Niin, tohon pitäis jotenkin. Meidän pitäis jotain semmosia liiloja juttuja.
Okei, me otettiin se, ja jos me nyt kiivetään sinne tänne. Get the clap going. Ja me pelataan Mialle, jos et muista. Okei, taas tallennuksia. Jos me laitetaan tähän tää. Tadaa! Miten toi fiksataan? Musta tuntuu, että se cable on siellä huoneessa. Mene sinne ja just tän niin saran kanssa. Niin, mitä? Mene sinne huoneeseen sitten, jos no, mutta se on lukossa. Me tarvitaan semmonen liila tota... Muistat sen, miten näyttää? Joo, muistan. Täälläkö oli joku erikoinen juttu muuta? Tämä. Aa! Toi on helppo. Tän ympäri. Tadaa! You need to match! Joo. Laitetaan tuo kamera nytten päälle, koska... Noin. Ja sitten... Miten match? Aa. Et sä oikein. Niinku... Pinkki juttu. Oikein. Ei koko se. Noin. Noni! No en mä tee nyt tosta mitään, mä vaan... Niinku... No, se auttaa siellä varmaan. Noni! Tataa! Okei, okay, eli mennäänkö me eka vaikka tonne... Missä me tultiin, se yleen juttu, missä se ryömivä tyyppi oli. Vai sinne alas. Mä sanoin, että se... Mä tuntuu, että se ryömivä tyyppi paikka oli... Ei niin tärkeä, niin me voidaan ehkä mennä sähän tsekkaan aikaa, jos jotain pientä... Tärkeitä yhteyttöjä. Tarvitsä mua vielä? Häh? Tarvitsä mua vielä? No come on, oot nyt vielä. Mä pitäis mennä vessaan. No, kyllä sä nyt voit pietellä. Niin, eikä... Kun mä... Ei tässä mun... Mä haluan vaan päästä sinne, jos sen kaapeli saisi korjattua. Oota. Pikku nopea tallennus. Koska... I don't want to fuck up. Mut kiitti Sara. Joku, en mä tajunnut sitä mitenkään. Use your brain for once. No kun mä katsoin niitä kaapeleita, mä luulin, että niinku... En mä tiedä. Mä olin... Ja sit jos niitä pystyy painamaan, niin aina sä painat niitä. No kun en mä katsoin, että pystyis niitä painamaan. En mä katso ikinä mitään tauluja. Että paina ihan joka ikistä asiaa. Varmaan. Mitä on tämä oven takana? Ovi. Ei siitä pääse. Toi on oven. Oo. Would you love a monster man, would you understand? Noniin, älä nyt jaksa. En halua tekijää oikein syttyä. Se on hyvä biisi. Mikä tää nappi? Onks tää paino? Ei. Onks se sanoit, että kääntää ainakin? Niin. Onks sitä voinut? No. Mitä? Okei. Okay. Mä oon äkkiä pois täältä. No se ei ikinä oo mitään. Mitä mä tein? Käänny ympäri. Siinä on se kaapeli. Ehkä. Se kaapeli? Mitä toi on nyt toi monsteri? Saanko mä se kaapeli? Ota se! Oh, mitä perhe? Sä oot läski! Menikö mä väärään suuntaan? Et sä menit ihan oikeeseen suuntaan. Sinne, juokse, vahtia! Tää on niin, miksi tää on niin läskejä? Mennään, voiks mä räjäyttää se? Jos se tulee tänne, no niin joo, voit kai. Oon se varmaan kierti. Et kierrä. No vielä on intense music. Mä se hissi. Ehkä se läski ei tuu, pysy meidän perässä. No ei se sun hissiin pääse. No niin, korjaa se hisse. Nyt sä olit siinä. Mä luottan sitä, mut Jesus Christ. Väärä. Ei ku... Laita se siihen ja power cable. Tataa. Me ei vieläkään ollut tsekattu sitä yhtä paikkaa. Tataa. Eipä näköjään tsekattukaan. Hienosti. Ja mennäks vaan ihan alimpa, koska me men mä vai pitäisikö mun tsekkaa se yksi paikka? En tiedä. Nää mennään vaan suoraan sinne. Niin. Si- oh, älä kuka. Ah, mä muistan sen paikan. Mennäs nopea tsekkaa. He's waiting. That's very nice. Mä laitan pommi sitten muoha. Älä se on tuplaan niitä. Oh, siinä on tyyppi. Missä tiedät? Koska mä tiedän tää peli. Tadaa!
Mä haluan ampua tuo. Sitten tulee lisää. On maailma muu. Osin tehdä. No niin. Ethan. Off. Oh. Juokse. Laita mä. Mä yritän säästä kyllä niitä pommeja. Missä Ethan? Oh. Se päätöpaikka on täällä. Pam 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 pam. Sinä kuolet siihen. Kuole, kiitos. Mulla ei. No. Älä oksena mun päälle. Haha, sä kaaduit. Älä sä et oo kuollu. Ammu se. Mä menen ohi vaan. Se suuttu mulle. Aa, mä oon vähän lovi. Mikä toi on? Herbi. Sulla on herbi. Yrtti. Missä mun... Pitäisikö mä vaan fightaa sitä läskityyppi? Jos se välttämättä haluaa. Ne ei osaa vaan ovia. Tiestä se. Ainakaan ne muut ei, ainakaan sulkee oven nyt teistä, ne ei tuu sieltä. Kallikon takia, kun mä ton avaan, voi herran jumala. Sinä... Haluatko pistoolista? Mitä mun pitää tehdä? Ethan! Oh. Miksi tää meni Black Greeniksi? Älä sanottu joku flashback. Oh no! Onko tää vihdoin se? No joo, mutta mä en luota sua, kun sä oot työkennä mun monta kertaa, vaikka sulle ei päätä. Voit mennä, jos haluat. Bitch! No, kiitti saada, au. Ole hyvä. Idiotti. Jaa, se on kiva. Älä please hyökkää mun kimppuun. Tietenkään mun pitää, niin kun te ette voi yhtään auttaa. Fine. Vaikka sä oot hyökännyt mun kimppuun monta kertaa ja tota... joo. Missä me nyt ollaan? Mä en näe mitään, me näytetään pelata itse nyt. No hyvä, hyvä. Hyvä, että meitä satuta. Oh shit. Vois me vaan hyökätä tästä ja kurista se. Uh-oh. Terve. Moro. Täällä on kivasti limamonstereita. Ethan, joten suosittelen olla hereillä. Oh shit. What? Aa, mä otettiin. Oh. Mitä? Come on, me voidaan vaan hakkaa se nyt. Oh shit. Oh niin joo, se muuttuu. Oh oh. Mitä mä tapaan se? Niinku kukaan ei mun mielestä kertonut mitään, että miten mä tapaan sen.
Okei, joo. No niin, nyt tuo lataus on mennyt. Että joo, mä voisin lopettaa tämän jakson tähän, että toivottavasti piditte. Että muistakaa, että tykkäsit, jos tykkäsit, niin alkaa kanavassa tehdä lisää makosanoja. No seiska, moro, loppureita.